kaya gipan si Mary. Para basi kay basi Niin makuha. varmasti tuo on nokkonen. Äiti varoita Josefina, tuolla on nokkonen. Mä voin. Jos ysätte, niin sit se syö mun sormet. Ohotaan keppi. Etsitään pikkuisena uudestaan. Noniin. Kato, tuollakin on labupu. Ei. Odota! Mäkin haluaisin syömään. Näit sä? Tässä on ruokaa sulle. Hei, toi blondi tuolla. Annabelle, magsigaw Annabelle. Ei se. Kato nyt mitä se syö. Kato mitä se syö. I want more pa siya lang. I want more. Siinä. Olenko ystäviä? Mä voisin silittää sen päätä. Ei, sille tällä. Paljon ruokaa! Oi, tätä ottaa paikkiin. Miksi kukaan puhuu nyt syömään Danielaa? Niin, ne vois kyllä syödä. Ei, keesti. Mä olin täällä. Mä